Iltapäivää vaan munkin puolesta. Eli mä oon tosiaan lasten infektiolääkäri ja sen takia mä puhun pitkälti samoista asioista, mutta varmaan vähän eri painotuksin johtuen siitä, että mä oon siellä sairaalassa. Eli tämä hepatiitti B-virushan aiheuttaa maksatulehdusta ja se leviää veri- ja seksikontaktin kautta ja se tarttuu todella tehokkaasti äidistä lapseen synnytyksen yhteydessä. Siinä synnytyksessähän se verialtistus on aika massiivinen, niin kuin kaikki synnytyksen nähneet tai kokeneet tietää. Ja jos ei toimenpiteisiin ryhdytä, niin se lapsi kyllä saa lähes aina tartunnan. Eli tämä on niin kuin altistustilanne, mutta me pystymme vaikuttamaan siihen, kunhan me etukäteen tiedämme, että tällainen on tulossa. Eli siksi se äidin tutkiminen on tosi tärkeää. Tämä hepatiitti B aiheuttaa usein akuutin maksatulehduksen, ihan siis akuutin taudin, johon liittyy akuutin taudin oireet. Mutta se voi myös olla täysin oireeton. Ja pienillä lapsilla tämä on hyvin usein täysin oireeton. Ja jos vastasyntynyt saakin tartunnan synnytyksessään, huolimatta kaikista varotoimenpiteistä, niin hän on yleensä täysin oireeton. Että jotta me saataisiin selville, että onko hän saanut tartunnan, niin hänet täytyy tutkia, että se ei päälle päin näy. Ja sitten kun tämmöinen akuutti tartunta tulee, niin aikuisena tartunnan saaneista valtaosa paranee. Se on alle 5%, jolle se tauti kroonistuu. Eli tämä B-hepatiitti tyypillisesti aiheuttaa semmoisen taudin, josta parannutaan, ja vain pieni osa jää krooniseksi kantajaksi. Mutta sitten osa kuitenkin saa tämän kroonisen maksatulehduksen, ja nyt sitten, jos tämä tartunta tapahtuu siinä synnytyksessä sille vastasyntyneelle lapselle, joka vielä altistuu suurelle määrälle sitä tartuttavaa verta, niin heistä valtaosalle kehittyy krooninen tauti. Eli hän saa lähes aina tartunnan, jos ei me tehdä kaikkemme, jotta me estäisimme sen. Ja sitten kun hän saa sen tartunnan, niin hän jää krooniseksi kantajaksi. Eli tällä tavalla niin kuin tämä riski pienelle lapselle on ihan toista luokkaa. Ja kaikki toimenpiteet, mitä tehdään, jotta päästäisiin ikään kuin hepatiitti B-tartunnoista ja sellaiset, jotka on sairastuneet, niin heidän hoitamisensa loppukädessä se tavoite aina on se, että me estettäisiin niitä lopputapahtumia, eli viime kädessä maksasyöpää tai maksakirroosia, koska ne, jotka kantaa sitä virusta, paitsi että he voivat tartuttaa sitä eteenpäin, niin neljäsosa saa maksakirroosin ja 1/20 kehittää maksasyövän. Ja nyt jos me katsotaan tätä karttaa maailmalla, tässä on mitä punaisempaa aluetta, niin sitä isompi osa väestöstä on kroonisia B-hepatiitin kantajia, niin nämä punaisimmat alueet on nyt juuri sellaisia, missä niitä toimenpiteitä lapsen syntyessä, jolla estettäisiin se tartunta, niin niitä ei pystytä toteuttamaan resurssipulan tai muun logistisen syyn vuoksi. Ja senpä takia niin kuin tämä reservuaari maailmalla näitä B-hepatiitin kantajia niin on nimenomaan näillä alueilla. Eli siellä syntyy lapsia, jotka saavat tartunnan synnytyksessä äidiltään ja sen takia jäävät kroonisiksi kantajiksi. Kun sen sijaan joku, joka on saanut aikuisena sen taudin, kantaa sitä virusta vain vähän aikaa ja todennäköisesti siitä paranee. Mutta nämä syntyneet lapset siis jää kroonisiksi kantajiksi. Afrikan maissa saadaan yleensä lapsia paljon ja nuorena. Eli jos äiti on saanut syntyessään tartunnan, niin hän saattaa sitten itse taas tartuttaa sen omiin lapsiinsa. Ja jos taas poikalapsi on saanut tartunnan, niin hän saattaa tartuttaa sen vaimonsa. Et saman kanssakäymisen seurauksena, kun tullaan raskaaksi, niin voidaan myös tartuttaa tämä virus, eli silloin niin kuin sillä raskaana olevalla äidillä voi olla jopa akuutti hepatiitti raskautensa aikana, jolloin jälleen se riski, että se lapsikin saa sen tartunnan, niin kasvaa merkittävästi. Ja nämä kaikkein punaisimmat alueet on sellaisia, joissa 8% väestöstä on hepatiittivirus, ja sitten nämä vaaleanpunaiset on sellaisia, joissa se on yli 5%. Ja nämä on nyt niitä alueita, jotka katsotaan sellaisiksi alueiksi, josta tulevilla ihmisillä on niin kuin merkittävämpi riski saada se hepatiitti tai tuoda tullessaan. Eli tähän palataan vielä. Eli niin kuin Tuija äsken tuossa sanoi, että tarvittaisiko Suomessa kaikille hepatiitti B-rokotuksia antaa, niin ei tällä hetkellä katsota, että olisi tarpeen. Ja tämä on itse asiassa Tuijan dia, mutta tässä näkyy selkeästi se, että Suomessa uusia akuutteja oireisia tartuntoja todetaan todella vähän. Et niitä on noin 10 vuodessa. Et ne tartunnat, joita meille todetaan, tämmöiset tuoreet hepatiitti B-tapaukset, niin ne on pääsääntöisesti ne tartunnat saatu ulkomailla. Joko niin, että ne on ulkomailla
ulkomailta tuotuja tartuntoja tai sitten suomalainen, joka on matkustanut. Eli ei todennäköisesti kaikille. Eli Suomessa tämä annetaan siis osana rokotusohjelmaa vain erikseen määritetyille riskiryhmille, jotka Tuija äsken kävi läpi. Mutta sen lisäksi tätä rokotetta käytetään myös altistumisen jälkeen estämään infektio. Tämähän on siitä hyvä rokote, että jos joku altistuu virukselle, niin se voidaan estää, kun ohjeiden mukaan noudatetaan aloittaa rokotusohjelma. Ja synnytyksen yhdessä altistus ja se tartunnan riski on erityisen suuri. Eli jos äiti on hepatiitti B-positiivinen, niin tämä lapsi saa lähes aina tartunnan ja ne jää kanteeksi, niin kuin mä sanoin. Siksi tämä vastasyntyneen suojaaminen on ensiarvoisen tärkeää. Et meidän täytyy löytää ne äidit, jotka on B-hepatiitti positiivisia, ja sitten meidän täytyy tehdä vaadittavat toimenpiteet, jotta se lapsi saa tartuntaa. Eli ketkä ne sitten on ne lapset, jotka tarvitsevat niitä B-hepatiittirokotuksia? Ihan ensimmäiseksi avainasemassa on se äitiysneuvola ja äitiysseulonta, jotta löydetään äidit ja sitten tosiaan estetään se. Ja neuvolalla on itse asiassa tosi suuri vastuu tässä. Ensin äitiysseulassa äiti on ehdottomasti ohjattava hoitoon, jos hänellä todetaan hepatiitti. Jos äidillä todetaan hepatiitti vasta äitiysneuvolassa, niin jonkun täytyy ottaa kantaa siihen äidin omaan terveydentilaan. Et jos hepatiitti B todetaan, niin silloin pitää tehdä lähete jatkohoitoon. Jos se todetaan äitiysseulan kautta, niin silloinkin jonkun pitää arvioida. Ja sitten pitää varmistaa, että se synnytys hoidetaan asianmukaisesti, eli tämä on saatava synnytyssairaalan tietoon tämä hepatiitti B-positiivisuus. Ja tämän tiedon todella pitää kulkea neuvolan ja synnytyssairaalan välillä molempiin suuntiin. Tämä meidän hepatiittirokoteohjelmahan on normaalisti 0,1,6, eli siinä on 3 rokotusta, mutta nyt sitten on tiettyjä tilanteita, missä vaaditaan 4 rokotusta. Ja tämä on silloin, kun tartuntariski on suuri ja suoja tarvitaan nopeasti. Kun hepatiitti B-positiivinen äiti synnyttää lapsen, niin silloin tämä 4 rokotuksen rokotusohjelma on tietysti se, mikä pitää ottaa käyttöön. Ja se ensimmäinen rokote annetaan mahdollisimman pian, mielellään vuorokauden sisällä siitä syntymästä. Erityisen tärkeää on, että sitten kun tämä lapsi on kotiutunut sieltä synnytyssairaalasta, niin neuvola pitää huolen siitä, että tämä koko rokotusohjelma saattaa loppuun. Koska tämä vauvahan viettää ensimmäiset elinvuoteensa perheessä, missä tiettävästi on sitä hepatiittia. Eli hänellä on ehdottoman suuri tarve tulla suojatuksi pitkäaikaisesti. Et niin kuin äsken kävi ilmi, niin näillä pienillä lapsilla on kaikkein suurin riski saada krooninen infektio, jos ne saa tartunnan, vaikka he saisivat sen sitten vasta syntymän jälkeen ensimmäisten elinvuosiensa aikana. Ja silloin kun tämmöinen lapsi syntyy, niin hänelle pitää antaa myös immunoglobuliini, koska se rokotehan ei ihan välittömästi anna mitään suojaa, vaan se täytyy varmistaa antamalla hepatiitti B-immunoglobuliinia, mutta nämä on synnytyssairaalassa hyvin ohjeistettu. Mutta niin kuin sanoin, niin kun äidille syntyy hepatiitti B-positiiviselle äidille syntyy lapsi, niin se homma ei ole loppuun hoidettu sen jälkeen, kun se synnytys on hoidettu, vaan se koko rokoteohjelma pitää saattaa loppuun, että se on jatkossakin suojassa se lapsi. No sitten nämä vasta-aineet, joista oli äsken jo puhetta, että koska niitä sitten tulee määrittää. Ja se on syytä tosiaan tarkistaa silloin, kun jatkuva altistuminen on merkittävää. Eli silloin, kun HBV-positiivinen äiti synnyttää lapsen, niin tämän lapsen tämä rokotevaste pitää aina selvittää. Ja niin kuin oli jo puhetta, niin se on viimeisestä rokotuksesta 6-8 viikkoa, jolloin se tehdään. Ja jos se on alle 10, niin sitten hän tarvitsee lisärokotukset. Ja sen lisäksi, että ne vasta-aineet määritetään tavallaan tämän rokotuksen teho, tarkistetaan, niin samalla meidän pitää kuitenkin varmistua siitä, että tämä lapsi ei ole saanut tartuntaa. Tämä rokote toimii todella hyvin. Se estää ihan niin kuin valtaosan tartunnoista, varmasti yli 95%, mutta se ei silti ole täydellinen. Jos äidillä on hyvin korkea virusmäärä, niin sen lapsen riski sairastua on olemassa, huolimatta siitä, että vauva saa immunoglobuliinin ja asianmukaiset rokotteet ja tällaisia lapsia mä näen ehkä yhden joka toinen tai kolmas vuosi.
jos hänellä todetaan se tartunta, niin hän tarvitsee seurantaa ihan siitä alusta asti, eli hänet pitää silloin lähettää erikoissairaanhoitoon. Ja sitten toisaalta, jos hän ei ole saanut suojaa rokotteesta, niin hän tarvitsee uuden rokotesarjan, koska hän elää sellaisessa ympäristössä, missä se on olemassa, se tartunnan riski. Ja siitä tartunnasta kertoo tämmöinen HBS-antigeeni, eli sen viruksen pintarakenne, joka voidaan mitata verestä. Sen pitää olla negatiivinen, muuten hän on saanut tartunnan. Ja kun taas sitten nämä vasta-aineet, eli tämä HBS-AB, eli antibodies, eli vasta-aineet, niin kertoo siitä, että hän on saanut suojan, eli se pitää olla positiivinen. No, niin kuin mä sanoin, että, tai siis mä niin kuin aina miellän tämän synnytyksen altistustilanteeksi, eli se rokotussarja, joka aloitetaan vauvalle, joka on syntynyt äidille, joka on, jonka veressä on sitä B-hepatiittia, niin se on altistus. Ja silloin nämä toimenpiteet on niin kuin hepatiitille altistumisen jälkeisiä toimenpiteitä. Mutta meillä on sitten muitakin tilanteita, jolloin nämä vauvat tarvitsevat sen rokotteen. Ja rokotusohjelmassahan on ollut tämä virusta kantavien vastasyntyneet lapset, ja tämähän tietysti koskee myös sitä, että jos lapsen isällä on B-hepatiitti, niin silloin lapset tarvitsevat sen rokotteen, mutta ihan normaalin rokotusohjelman mukaan sillä kolmella pistoksella. Ja ylipäänsä kaikki samassa taloudessa asuvat lapset niin tarvitsevat sen rokotteen. Ja tässä näkee joskus sillä ongelmia, että kun meillä on esimerkiksi Afrikasta tulleet, sanotaan Somaliasta tulleita perheitä, jossa niin kuin ne perhesuhteet on joskus vähän epäselviä, että siellä voi olla isä ja äiti, jotka ei ole hepatiitin kantajia. Isä ei välttämättä aina testattukaan, ainakaan ihan välittömästi, mutta naiset testataan joka tapauksessa raskauden aikana, niin siellä perheessä saattaa olla jotain alaikäisiä lapsia, jotka ei sitten olekaan niin kuin biologisesti tämän äidin lapsia, jotka onkin positiivisia, niin silloin se koko lapsikatras pitää kyllä rokottaa. Et se joskus näkee sellaisia, että siellä on niin kuin jäänyt rokottaa, mutta sanotaan, että perheen äiti, se joka sitä teknisesti ottaa, noin sen perheen äiti on, ei ole viruksen kantaja saa vauvan, niin sitä vauvaa ei olekaan rokotettu, vaikka siellä on joku sisarus, jolla on joka on kantaja. Että kuka tahansa perheessä niin kuin biologisista perhesuhteista välittämättä, jos se on niin kuin teknisesti ottaen samaa perhettä, niin silloin se koko perhe pitää rokottaa. Siis kaikki perheen lapset pitää rokottaa. Ja tietysti myös puolisot, jos ei ole vielä saanut tartuntaa. Ja sitten meillä on ollut tämä ruiskuhuumeiden käyttö. Jos perheessä joku käyttää ruiskuhuumeita, niin kaikki samassa taloudessa asuvat lapset pitää rokottaa. Ja nythän se niin kuin, huumeiden käyttöä ei testata missään, eikä kukaan tule kertomaan sitä. Että tämä on aina vähän semmoista niin kuin epämääräisempää, että oletko varma vai et. Ja minun mielestäni, jos vaikuttaa siltä, että perheessä käytetään suonen sisäisiä huumeita, niin silloin ne ilman muuta kuuluu ne rokotukset kaikille. Ja tästä syystä meillä lastenklinikalla on kyllä suositeltu aloittamaan nämä hepatiitti B-rokotukset sellaisille lapsille, joiden vanhemmilla on todettu C-hepatiitti, koska se C-hepatiitti on kuitenkin indikaatio aika usein siitä huumeiden käytöstä. No, tästä, kenelle kaikille lapsille se sitten pitäisi antaa, niin Suomessa on tosiaan valtaosa niistä kroonisista B-hepatiiteista, joita me todetaan, niin on ulkomaalaisperäisessä väestössä. Eli ne joskus aikanaan sairastuneet ihmiset, jotka tällä hetkellä ovat tällaisia kroonisia hepatiittia sairastavia, niin he ovat ulkomaalaista jostain muualta kuin Suomesta lähtöisin. Ja valtaosa on saanut tartunnan jo siellä lähtömaassaan ja usein lapsena, niin kuin mä jo sanoin, että saattaa olla sellaisia, jotka on saanut sen jo syntyessään. Ja niin kuin sanottu, niin jos synnytyksen yhteydessä saa sen tartunnan, niin sitä usein jää sitten krooniseksi kantajaksi. Aikuisena ei niinkään usein. Mä hyppään nyt tuon yli tuon. Ja senpä takia tässä nyt tosiaan on tässä uudessa tarkennetussa suosituksessa sanottu, että myös ne lapset, joiden vanhemmat tulee tällaisen korkean ilmaturven maasta, niin ne pitäisi rokottaa. Eli tämä samainen kartta, joka mä näytin tässä, niin se löytyy THL:n sivulta, rokottaminen sivustolta, vanhempien lähtömaan perusteella rokotettavat vastasyntyneet. Tässä näkyy tämä sama värikartta. Ja tosiaan ne maat, joissa se infektoituneiden osuus on yli 5% tai 5% tai enemmän, niin sieltä maasta tulleiden lapsille pitäisi jatkossa antaa se rokote. Ja siinä tuossa heti tuon kuvan alla on ihan niin kuin lueteltuna nämä maat. Olennaistahan tässä on, että niin kuin kaikki Saharan eteläpuoliset Afrikan maat käytännössä kuuluu tähän. Väli-Amerikasta vain Haiti
Mutta Euroopastakin löytyy Albania ja Romania, josta tulleiden vanhempien lapset pitäisi rokottaa. Ja tämä on nyt taas semmoinen, että äitiysneuvolan pitäisi jo tunnistaa nämä lapset. Että niin kuin äitiysneuvolan aikana ei oltaisi tietoisia, että näille lapsille kuuluu se rokotus. No sitten toinen ryhmä, joka tähän on lisätty, on tämä C-hepatiittia sairastavien äitien tai kantavien äitien vastasyntyneet lapset. Tai kroonista C-hepatiittia sairastavien äitien lapset. Niin kuin mä sanoin, että jos isä on C-hepatiitti positiivinen, hän saattaa olla ruiskuhuumeiden käyttäjä. Ja tässäkin on sellaista, että se on monesti vähän epäselvää, eikä sitä isän anamneesi aina niin tarkkaan edes kysellä, mutta että jos isä istuu tuomiota huumeiden myynnistä ja on C-hepatiitti positiivinen, niin kyllähän se silloin tuolla ruiskuhuumeiden käyttöindikaatiolla kuuluu niille lapsille. Et siinä pitää aina vähän käyttää niin kuin luovaa ajattelua sitten sille, mutta siis ilmiselvästi, jos äidillä on C-hepatiitti, niin se annetaan. Et nämä on ne uudet kaksi indikaatiota antaa lapselle rokote vastasyntyneelle. Tosiaan se on ihan tämä tavallinen rokotusohjelma. Ne rokotukset voidaan aloittaa jo synnytyslaitoksella, jotta saataisiin se niinku mahdollisimman aikaisin suojattua se vastasyntynyt. No, miksi me annetaan nämä rokotukset? Me annetaan siis tosiaan se siksi, että me halutaan estää näitä pitkän aikavälin seuraamuksia, mitä se kroonisesta kantajuudesta tulee, ja sitten niin jatkotartuntoja ja myös tätä tarttumisen pelkoa kotona. Eli tässä on nyt nämä kaikki vastasyntyneet ja nämä indikaatiot, jotka tällä hetkellä on. Ja niin kuin mä sanoin, niin tässä, että nämä kaikki tavoitettaisiin, jotta myös tämän vastasyntyneen, siis tällaiselle hepatiitti B-positiivisen äidin vastasyntyneelle lapselle saataisiin se rokotusohjelma saatettua loppuun, niin neuvolalla on siinä tosi iso osuus tästä niin kuin toteuttamisesta. Niin kuin mä sanoin, niin se äitiysseula on kaiken A ja O, jotta se lapsi saadaan asianmukaisesti hoitoon, mutta sitten myös äiti täytyy ohjata hoitoon ihan sen takia, että äiti saattaa itse tarvita hoitoarviota, mutta toisaalta me voidaan antaa äidille, jolla on hyvin korkea viruskopiomäärä veressä, me voidaan antaa hänelle hoito ihan niin kuin lapsen tartunnan ehkäisemiseksi, nimenomaan kun me tiedetään, että viruksia on paljon ja me tiedetään, että sellaisessa tapauksessa se ei aina toimi edes se rokotuksen antaminen heti synnytyksen jälkeen. Eli tällaisestakin tilanteesta on olemassa nykyään ihan selvät ohjeet, että jos äidin virusmäärä on korkea, niin hänet pitää joka tapauksessa lähettää äitiyspoliklinikalle, mistä hänet sitten ohjataan raskauden aikaiseen hoitoon, jotta se lapsen tartunnan riski minimoitaisiin. Ja sitten tosiaan lapsen rokotusten loppuun saattaminen on äärettömän tärkeää. Se, että hän saa synnytyksen jälkeen yhden rokotuksen ja toisen kuukauden kuluttua ei riitä, vaan ne kaikki rokotukset pitää antaa. Sitten se lapsen tartunta on todettava, koska jos hän onkin saanut tartunnan kaikista meidän varotoimenpiteistä huolimatta, niin hän tarvitsee seurantaa. Ja sitten se rokotevaste tässä ryhmässä on syytä todentaa, koska jos lapsi ei ole suojassa, niin hän tarvitsee uuden rokotesarjan. Ja tämän tiedon todella pitää kulkea neuvolan ja synnytyssairaalan välissä kumpaankin suuntaan, jotta kaikki nämä stepit tässä toteutus. Se äidin neuvolaseuranta on ohjeistettu niin, että mikäli äiti jää kiinni tämän hepatiittinsa takia neuvolaseurannassa tai on tiettävästi jo valmiiksi, niin häneltä pitää katsoa se virusmäärä, joka on tuo HBVNH, se tarkoittaa nukleinihappo-osoitusta, eli tavallaan kuinka paljon sillä veressä on viruskopioita. Jos hänellä on maksa-arvo, eli tämä alat koholla, niin silloin on riski, että hän tarvitsee itsehoitoa, mutta jos se on normaalia, ainoastaan nämä virukset on korkealla, niin hänet pitää silti lähettää, koska silloin voidaan vähentää sen syntyvän lapsen tartuntariski. Eli tämä on ihan olennainen uusi ohjeistus myös tämä, että me halutaan löytää ne äidit, joilla on niin paljon viruksia, että se riski kasvaa niin suureksi, että edes rokotukset ei 100-prosenttisesti sitä tilannetta pelasta. Eli Suomessa on hyvin vähän tartuntoja. Tämä vauvan suojaaminen on ihan ensisijaisen tärkeää ja se äitiysneuvolan osuus on korvaamaton. Maahanmuuton myötä meille tulee näitä kroonisia tartuntoja ja sen takia näitä pitää seuloa. Tämä
Tautitaakka terveydenhuollossa on vähäinen, ja itse asiassa silloin, kun terveydenhuollon henkilöstö kohtaa jonkun hepatiittikantajan, se on yleensä myös tämmöinen maahanmuuttaja. Eli yleinen rokotusohjelma ei ole tavallaan ratkaisu tähän. Ja ihan niin kuin maailmanlaajuisesti, että myös tässä jokaisen yksilön kohdalla, niin tärkeintä on pyrkiä estämään pikkulasten tartunnat. Sillä he on se, jotka kantaa sen suurimman tautitaakan, se tauti voi kroonistua. Ja tavallaan he myös sitten jäävät kroonisiksi kantajiksi, jotka osaltaan voivat viedä sitä tartuntaa eteenpäin. Kiitoksia.